me jutellaan nyt ekososiaalisesta oikeudenmukaisuudesta. Ei kun, oliko näin? Kyllä. No niin, joo, kertoisitko sä meille vähän siitä? No joo, ekososiaalinen oikeudenmukaisuus, niin tietysti ihan nimensä mukaisesti niin siinä on se ekososiaalinen. Ensinnäkin niin kyse on siitä, että tarkastellaan tosiaan ekologisia ja sosiaalisia kysymyksiä ja ongelmia niin kuin yhdessä. Eli ymmärretään se, että sekä ekologisilla että sosiaalisilla ongelmilla on oikeastaan niin kuin yhteiset juurisyyt. Että miksi näitä ongelmia syntyy, niin niillä on niin kuin paikannettavissa sellaisia yhteisiä syitä, jotka liittyy niin kuin tähän meidän nykyiseen moderniin elämäntapaan. Eli esimerkiksi sellaiset kuin yksilökeskeisyys. Mehän hirveän helposti ajatellaan, että ongelmat, niiden niin kuin syyt ja sitten toisaalta ne myös ratkaisut niin kuin olisi aina yksilössä. Eikä aina välttämättä muisteta sitä, että ne voi olla myös niin kuin rakenteissa ne ongelmat. Tai sitten tämmöinen niin kuin välinearvoinen suhtautuminen. Me saatetaan suhtautua toisiin ihmisiin esimerkiksi resurssina, että ne on niin kuin tämmöistä tuottavaa työvoimaa. Tai sitten puutkin me saatetaan ajatella, että ne on vaan niin kuin, välineitä ihmisille, että ne on arvokkaita sen takia, että me saadaan niistä rakennusmateriaaleja tai sellua tai näin. Tai sitten se kana tai lehmä siinä arvokas on vaan lautasella, eikä sillä ole mitään itseisarvoa. Eli tässä ekososiaalisessa oikeudenmukaisuusviitekehyksessä niin ensimmäisenä meidän pitäisi tunnistaa näitä tämmöisiä ongelmallisia niin kuin ajattelurakenteita ja vähän niin kuin tämmöisiä ehkä vääränlaisia uskomuksia, mitä meillä on, että miten tämä elämä rakentuu. Joo, sitä on ollut meillä muun muassa just puhuttu tästä ihmiskeskeisyydestä. Että... Kyllä, joo. Esimerkiksi me just ajatellaan sillä tavalla, että ihminen olisi jotenkin niin kuin erityisempi ja tärkeämpi kuin muut lajit. Ja tähän liittyy esimerkiksi myös sellainen ajatus siitä, että ihminen olisi jotenkin erityisen järkiperäinen olento ja sen takia jotenkin muita lajeja niin kuin yläpuolella. Ja toisaalta niin kuin, kyllähän me tiedetään, että ihmiset tekee päätöksiä hyvin tunnepohjaisesti. Ei me niin järkeviä olla, kun me haluttaisiin ajatella. Mutta tosiaan tämä ensimmäinen niin kun, tehtävä tässä, jos me halutaan tätä ekososiaalista oikeudenmukaisuutta edistää, niin on nimenomaan se, että meidän pitää niin kun hyvin kriittisesti tarkastella näitä meidän omia uskomuksia. No toinen on sitten se, että meidän pitäisi myöskin niin kun tunnistaa sellaisia kestäviä käytänteitä. Eli tässä puhutaan niin kuin semmoista yhteisvaurauksien elvyttämisestä ja tämä liittyy myös niin kuin tämmöisten kulttuuristen yhteisvaurauksien elvyttämiseen. Meillähän on niin kuin tämmöisiä luonnollisia yhteisvaurauksia, esimerkiksi niin kuin puhdas ilma, mitä hengittää, mikä tuntuu itsestäänselvyydeltä täällä Suomessa, kun meillä on puhdasta ilmaa, jota hengittää, mutta sitten kun mennään johonkin vaikka Kiinaan suurkaupunkiin, niin se ei ole enää yhteisvauraus. Kaikilla ei ole mahdollista edes hengittää puhdasta ilmaa. No sitten myöskin niin kuin tietysti puhdas vesi, maaperä, ja näähän liittyy meillä Suomessakin sitten tietysti esimerkiksi kaivosteollisuuteen, tällaiset. Mutta sitten niin kuin kiinnostavampi näkökulma on ehkä nimenomaan ne kulttuuriset yhteisvauraudet. Eli tunnistettaisiin sellaisia hyviä käytänteitä esimerkiksi rakentamisessa tai vaatteiden valmistusta tai ruoanlaitossa tai ruoan viljelyssä, tuotannossa, jotka olisi jotenkin kestäviä tapoja. Mehän ollaan eletty pitkään, ei tarvitse mennä kovin kauas esimerkiksi meidän niin kuin vanhempiin tai isovanhempiin, kun he osas elää niin kuin kestävämmin ympäristön muiden lajien kanssa. Niin olisiko meidän omassa kulttuurissa jotain sellaista? Näitähän on tullut hirveästi takaisin, tämmöiset niin kuin, neulomiset. Mullakin on äidin neuloma pipo päässä ja sitten myöskin niin kuin säilömiset ja tällaiset ja kausivihannesten käytöt ja muut, jotka on tämmöisiä kestäviä perinteitä, mitä olisi tärkeää elvyttää. Joo. No sitten kolmantena siis, jos eka oli se tosiaan se kriittisyys, sitten meillä on tämä myöskin, että tunnistetaan sitä hyvää, mitä meillä on, niin kolmas on sitten se, että meidän pitäisi pystyä kuvittelemaan jotenkin niin kuin vastuullisempi maailmasuhde. Ja siinä tietysti taide on hirveän hyvä väline, että me pystytään niin kuin kuvittelemaan ja ihan niin kuin koettelemaankin, luomaan esimerkiksi taiteen avulla semmoisia toisenlaisia todellisuuksia, mitä me ei ollenkaan ajatella, että maailma voisi tämmöinenkin olla tai elämää voisi tällä tavallakin elää. Eli jotta me niin kuin voidaan rakentaa jotenkin parempi, kestävämpi tulevaisuus, niin kyllähän meidän pitää ensin pystyä ylipäätään kuvittelemaan se. Nythän tuntuu siltä, että me eletään hirveän tämmöisessä niin kuin, dystooppisten tulevaisuuden näkymien keskellä, että meillä on niin kuin jotenkin ihan hirveän vaikea ajatella, että tästä olisi mitään niin kuin sellaista edes niin kuin mitään mahdollisuuksia rakentaa mitään niin kuin parempaa tulevaisuutta. Että tietysti me eletään niin kuin aika masentavaa aikaa ehkä siis
sekä jos ajatellaan näitä sosiaalista oikeudenmukaisuutta että sitten näitä ekologisia kysymyksiä, niin kyllähän tämä nyt kieltämättä vähän surulliselta vaikuttaa, mutta sitten jos meiltä menee toivo, niin sitten menee kyllä kaikki. Että kyllä pitää pystyä niin kuin uskomaan ja toivomaan ja niin kuin sitä kautta sitten rakentaa sitä parempaa tulevaisuutta. Kuulostaa erinomaiselta. Kiitos kovasti. Kiitoksia.